Hey guys, it's Russ here, back into another one of these. Mitä helvettiä, mä oon nyt ihan tripeissä. Kill the aliens, no minä teen niin, mutta mitä täällä tapahtuu? Fuck yeah, fuck yeah. Mun pitää pölliä tää. Perkele sinä et lähde minnekään. Mitä mä nyt pöllin? Mene nyt vittuun siitä. No mitä täällä tapahtuu? Vittuu se jätkä sieltä. Fuck, alas vaan. Ui. Oi, mitäs täällä nyt tapahtuu? Onko lihavanainen lenkillä? Ei. Juokse karkuun. Laihun läski. Laihu, tunne kun ne kilot karisee. Älä siihen auton nokkapeltiin juokse, siitä ei mitään hyötyä, saa vaan hajota se auto. Miten sä oot vähän niinku tuttu näkyy, hei? Saat sen lehmän sieltä luonto-tv:stä. Saatanan lehmä. Tänne! Älä, mitäs? Oho, siinä oli valkoiset alushousut. Mummo-alkkarit näytti olevan. Mikä helvetti sitä naista vaivaa? Punaisia valoja päin ei kyllä haittaa yhtä. Mä oon aika useasti mennyt justiin tälleen punaisia valoja päin! Joo. Anteeksi. Sori, vaan tuli vähän... Mitä mun pitää tehdä näille? No joo, on kyllä aina meininkiä. Sieltä niitä taas tulee. Ei jumalauta, ne saa melkein mut pussiin. Vituun taksi, opettele ajamaa. Mä en tiedä, miksi mä olisin halunnut pölliä tällaisen ötökkäfirman pakettiauto. Mitä täällä oikeesti voisi olla sisällä? Täällä on varmaan semmoista ainetta, joka vaan karkottaa hyönteiset, jotka imemät sinut kuiviin ja loiset, jotka vain asuvat sun nurkissa. Elikkä toisin sanoen tämä myrkky toimii naisiin. Tämmönen jätkä jollain kävelykäppi. Saatana, onko sillä vähän heikot jalat? Ei vaan se... Sillä on oikeesti lonkkavamma, kun se on nainut niin paljon naisia. No niin, parkouria. Jahas. Oho! Onks tää taas tää kaasua? Heitä! What? Tää meni ihan putkeen. Almost there. Oh shit! Miten tää nyt näin meni? Okei. Kolmas kerta toden sano. Bujaa! No niin, sinne se meni. Hehehehe. Ilkeä suunnitelmani tulee toteen. Hehehe. Rolexin kelloa, muuta korua tänne näin. 4 tähteä kyttiä perässä. Mikä reitti tämä? Elää perkele, sanoo, että meikä vetää täällä seiniä päin. Oottakaa meikää äijät, hei! Perse! Wii! Make it rain! Hyi helvetti, miten rumaa akka saata. Oh, mitäs äijät? Teillä kaikilla hirveet bonerit täällä. Ketä tuo poliisi jahtaa? Mitä helvettiä? Hyvältä näyttää, mutta ootte kyllä aika amatöörejä, hei äijät. Onko ne nyt aina pakko ampua kaikki? Ootteko te kunnossa? Toveri kuoli, hei. Tule tänne auttamaan sun kaverias. Kävelee sieltä tuut. Haittaako jos mä ajan sen yli? Ui! Jahas, sieltä ne tulee taas. Mitä helvettiä? Onko se lentokone? Ei. Se on Michael. No mistäs mulle nyt taas tuli kytät perään? On se ihme, kun lentävä ihminen tulee tänne. Heti kytät kiinnostuu. Eikä vetää tän talolta katolle tuo. Mikä siinä menee? Kettu. Hyena. Tänne. Mikä tää on? Supikoira. Hello, my name is Michael. And welcome to Jackass. Fuck! Mä tarviin sun autoa. Mitä paskaa? Luuleeko sä oikeesti voittava sut? Häh? Olen nälkäinen. Minun täytyy pölliä ruokaa. Aion varastaa tuota grillistä 3 sisäfilepiiviä. Mutta ainoastaan minun täytyy olla huomaamaton. Perkele! Enough is enough! I have had it with these motherfucking... Oh! Hei! Fool! Tänne! No mitäs perkele? Sillä ei kaasupohjaa. Minne se ajoo? Mitä hel... Vai niin? Okay, what's going on now? I don't know, Amy. Whoa! They're calling a golf cart? Oh, that then. And it requires skill. Kytät tulee nyt äkkiä. Perkelee. Hehe, solon, suckers. Jaha. Taisin ajaa Karille. Hei, pysyykö sulla se naama kiinni? No nyt pysyy. Sori. Mitä?
No niin, näyttäkää mihin pystytte. Tulkaa. Epäilty pakenee jalan. Häntä ei löydetä enää mistään. Hän on nopeampi kuin Usain Bolt. Ja parempi varastamaan autoja kuin musta mies. Vaikka ei ollut yhtään rasista tuo. Hän ajaa autoa paremmin kuin Vin Diesel. Hän raiskaa koiria työkseen. What? Mutta myös koirat raiskaavat häntä. Hänen nimensä on Michael. Oh yeah, I like Oli hyvät this, though. katsojat, muistakaa, lyökää sitä like-nappulaa näin. Ja tilatkaa kanavan. Okay, then that's enough of that. See you, everyone.